Teille Brysselissä minä olen saanut oikein hyvän salkun. Tämä salkku on Hyvävelijärjestön antama. Ja minähän olin Suomessa ministerinä sen ajan. Ja Suomen valtiohan velkaantui 43 miljardia. Ja minä sain tämän ansiosta tämän salkun. Tämä salkkuhan on erittäin raakas diili. Ja kun Suomesta pumpataan teollisuus ulkomaille, niin minua palkitaan tällä Euroopassa. Olen tietenkin luontainen psykopaatti ja pärjään täällä, pärjään täällä komissaarin hommissa oikein hyvin.